Heipä hei arvoisa YouTube! Nyt olisi makutestissä. Mikäs muu kuin tämä juuri ostamani supersuklaajäätelö. Tämä on suoraan 80-luvulta. No ei ehkä ihan tämä paketti, mutta me kaikki muistamme, jotka siis eli silloin, niin muistaa ne TV-mainokset, missä tehtiin tämä. Kun haluttiin ostaa superjäätelö. Koska se on tuon muotoinen. Se oli hauska mainos. Näiden mainokset oli hauskoja. Mutta joo. Avataan nyt sitten ja... No. Avasin jopa oikealta puolelta. Kepukka on meinaa tällä puolella. Joo. Ja täältä unboxingista. Täältä tää tulee. Ja kyllä se on ihan saman näköinen. Kun oli silloinkin. Tässä on päällä tätä tämmöstä. Näillä on oma nimikin, mutta en mä nyt sitä muista. Joo. Tässä on jopa vähän jäätä. Oho. Otetaan jää pois. Noin. Okei. Makustelemaan. Oho. Oho. Tää on yhtä ärsyttävä kuin oli silloin 80-luvulla. Mä en ollut tän hirveämmin fani. Silloin kersana, mutta nää justiin nämä hörhelöt, mitä nämä nyt on, joku kommentoiko, vastatkoon. Muistuttakoon minua, mitä nämä ovat nämä, näillä on oma nimi. Joku sörsseli tai hörsseli tai joku. Mut joo, nyt näin aikuisempaa makuun, niin kyllä tää on hyvää. Tämä siis pelkkä suklaa näiden kanssa, mut otetaan jäätelöäkin nyt mukaan. No joo. Itse toi jäätelö ei oikein maistu millekään. Se peittyy tän suklaan kanssa aika voimakkaasti. Mutta se on mukavan tämmöset pehmeet, että se niinku ei ole hirveän kova. Tää kyllä oli ihan jäinen. Tässä oli jääpaloja jopa. Mutta se pysyy pehmeänä, mikä tekee tästä hyvää. Mitenköhän nessu? Maistaako nessukka? Tuu maista. No, nessu, ei välitä. Mutta on kyllä niinku... Tää on aika terävä tää suklaan reuna tässä. Mä muistan sen lapsenakin, että se oli hyvin ärsyttävä. Että se niinku menee niinku tonne hampaaseen, kun sä puret siitä, niin se silleen ilkeästi menee väliin tai silleen tuntuu ikävältä, kun se on niin terävä. Niin tässä on kyllä ihan se sama. Samat muistelut, tai muistelut niin sanotusti pitävät paikkaansa. Kyllä tää hyvä on. Mä muistan, se on 80-luvulla, niin tästä myytiin semmoista niinku tavallaan hedelmäversiota tai vaniljaversiota. Ja siinä oli nämä päällä olevat nämä hörhelöt, mitä nämä on. Niin on semmosia paukkuvia. Ne paukku niinku suussa. Mut mä en oikein tiedä, tekeekö tää samaa. Ei tätä. Mut siinä oli niinku... Se oli hauska. Hauska jäätelö kyllä. Mut kyllä tää hyvää on. Ja on iso. Mitäs tässä on? 100 milliä. Joo. 60 grammaa. 100 milliä, joo. Mut siis joo, 60 grammaa. Että aika tuhti jäätelö. Ne on niinku, tässä on pureskeltavaa, että niinku, tämähän ei ole mitään magnum-suklaata, että tämä ei ole niinku paksu ollenkaan.
Mutta tota, siis tää suklaa tässä päällä. Mut koska siinä on näitä juttuja, niin niitä pitää joskus vähän niinku jyrsiä tossa noin, et ihan hyvää on. Mitä sä antaisin Niilo sanona tälle tota? Kyllä mä voin 4/5. Mut se, nää niinku, et miten noi tuntuu tuo suussa nää jutut, mitä tässä suklaan päällä on, ja sit nää terävät reunat, kun tää on niin ohut tää suklaa, niin tota, siitä tiputtaa sen yhden tähden, mut niinku maulta tää on todella hyvää, totta kai, ilman muuta. Eikä tää mitenkään liian yllätyksellinen, että täällä ei oo mitään niinku semmosia ihmeellisyyksiä tungettu, vaan tää on ihan sitä, mitä tää on. Suklaajäätelöä. No. Kyllä häiritsee tota noi terävät reunat edelleen. En mä tiedä miksi. Mutta tota, joo, 4/5, tosi hyvä. Mä en yhtään muista tän hintaa, nyt yleensä kun näitä tekee, niin pitäis se hinta mainita, mut mä en muista. Kyllähän mulla tuolla jossain se kuitti on, mä voin laittaa sen sitten deskiin tän hinnan, niin tota, tulee sit selville. Mut joo, tää on ihan hyvää pingviinijäätelöä, pingviinisuklaa, super, klassikko, toimii edelleen. 4/5. Täältä tähän.